Meillä pakkausmateriaalit kierrätetään ohjeiden mukaan ja tuotteita käytetään taloudellisesti. Hiuksia pestessä me laitetaan aina hana kiinni, kun laitetaan shampoot tai hoitoaineet, niin säästetään vettä. Meillä on suurin osa pakkauksista kierrätetyistä materiaaleista. Tulevaisuudessa tuotteista kehitellään ympäristöystävällisempiä ja ainesosiin kiinnitetään enemmän huomiota. Ollaan opiskelijakavereiden kanssa mietitty, että muovin kierrätystä voisi parantaa. Meillä ei esimerkiksi ole tuolla keittiössä muovin kierrätysastiaa, ja sitten kun sitä tulee sitä roskaa niin paljon, niin olisi kiva, jos ne saisi ihan erilliseen.